Jop. Vielä, vielä kerran. Jop. Teoreettiset mahdollisuudet. Palaan sitten seuraavassa paikassa. Mitä muskokammatin treidit pääsivät? No nyt on kyllä treidit siellä. Ei nouse. Ei saa vauhtia. Kokeile, eihän siinä mitään tapahdu. Eihän siinä tapahdu mitään. Joo, täällä on ne 141 kenttätestit menossa paikassa X. Tuommoinen jäätävä treenissi tuli eteen tuossa. Joutui sinne vähän rimpuilemaan. Mikä se Mikko meni? Tosiaan Mikon kanssa ollaan tässä liikkeellä kahdesta. Onko siellä palan? Tuolla mennään kelkanjäljet tuolla alhaa. Joo, sieltä varmaan pääsee joten. Tämä on vasta rinnekki tuossa. Häh? Vasta rinnekki. Niin joo. Tässä meni vähän sakeaksi, niin me pysähdyin. Joo. Onko tuossa niinku välämä, kun ei tästä oikein näe? No mitä, tuosta ainakin viistoon pääsee kään. Kumpaa suunta? Pikkusen tuonne päin, että tipu sammoihin jälkki. Helvetin pehmeä oli alastunut ainakin. Menneehän se siitä ihan ajaa alas. Mennee joo, kun pääset vain sen verran vauhtia, että menee tuon ohi, että tulee tuohon satanaan siinä on joku oksa pystöset. On se oksa vai mikä? Joo. Siinä on puun runko tuossa ja oksa ilmeisesti tuossa. No, ollut mikään se. Hyvin tuntuu kiikkuvan kyllä tämä pätkä. Ei ole vielä kaivannut tuolla. Mikä tämä on? Vaikka vähän tämmönen vikuurin, miksi muuttuu tämä kampo, ei ole niin vakkaa. Polovi tosiaan jotenkin niin kipiä, että ei oikein kestä tuota sivuutta tuon vääntä. Vähän rajoittaa sitä urheilta. Okay.
Vittu, kohan tosta pääsee yli mille. Vittu, tämä alkaa mennä tämmöseksi saatanan risukoksi. Älä huoli, kyllä siinä on senssiäkään. Huolestuttaa kyllä tuo vitun ohjaus. On turhan paljon klappia. Vanhoille jäljille ja sitten niitä pitkin mennään tuonne vasemmalle ja mennään, ei lähetä sinne kurruun vaan mennään sen yli ja niin jo. Ne on varmaan kuule ne toisetkin kenekä käänny siihen. Mä näkyy selkeästi niinku haiskelleet vähän nekin. Niin no. Mennäänpä katsomaan se. Vittuvaista vettä, kun ei tiedä, että mitä täällä tulee vasta. Tuostakin kun katsoo, niin kyllä on saatana, kun on niin tykky kaatanut noita puita tuohon eteen. Niin. Se on niin portteja tuossa ees. Jos ei olisi tykky kaatanut, niin tässä olisi helvetin hyvästi välemmän. Mene eel! Oh,
Kova tykky tuli pää. Hei, katso, se on mikään muukaan. Tykky tuli niskaan, se on kauhean. Helvetin kova. On tämä vähän tämmöstä turhan risukkoista. Mitäs tykkää tästä jynkimisestä? Joo, jyrkkyys on kyllä hyvä, mutta liian vähän ajolinja. Kyllä mie tykkää, että se olisi kuitenkin sellain vähän niinkö sitä valinnanvaraa tohon reitille. Eiköhän me tuosta saa harvenee vähän kun mennään tuonne käsin, niin koivenee ja harvenee. Joo, nuo ne vituuttaa eniten nuo oksat, saatana, kuivia oksia tos. Raapii joka paikan paskaksi. Melettee. Vittu, melkein puu. Käyn vähän pikkusen matkaa tuolla alhaalta. En mitä onko lähtöä katoa. Onkin muuten. Alkoi ne rientryt pyörimään. Saitko kameralla? En.
Siinä vastapenkassa satana, niin wääm! Vittu kun et ollut kohaa. Pitäis laittaa akku, mulla loppuu akku. Joo. Onko sulla akku? Ei. Niin voin antaa sulla yhden. No niin, mikä on fiilis? Makia keikka. Senssi oli minun makkuun niin AAA+, mutta olisin toivonut sitä pehmeätä lunta enemmän. Nyt sinne pääsi liian helpolla. Tuolle Senssille, kun pääsee putskulla, niin saa kyllä painaa sinkki suoraan, niin sieltä löytyy sitä välämpää. Joo, kyllä se. Oli minunkin mieleen ihan tuo. Mä et oli paikkoa hyviä, mutta minusta oli vähän lyhyenlaisi. Loppu kesti. No. Heti kun pääsi siihen flowhun, niin se loppu keskeisen mäkin. Mutta ihan ei ollut ollenkaan paska. Miltä se kettykatti tuntui? Kettykatti tuntui kyllä hyvältä. Tuli siinä heitettyä artikkätillä ensimmäinen re-entrykin. Tuliko se videolle? Joo, se tuli kyllä GoProlle. Harmittelin, kun sä olit sillä harjun päällä justiinsa menossa. No, mutta olisi saanut pojillekin todistusaineista. No. Mutta että kyllä se niin kuin nyt keulii ja minusta menneekin vielä. Ei tuo niin kuin heikentynyt tuo umpisen ominaisuudet juurikaan näillä lumilla aina. Mutta olihan sitä syvästi tuolla paikoilla. Oli kyllä lunta. 8-9 senttiä varmasti. No. Mä nähdään, tuleeko tuosta lyhentelystä nyt sitten muotiliikennassa. Ainakaan pelaa selvä niin. Pitääkö se sullakin lakaa sitten tuolta. Se on vaan se pelaaminen, se kun se pelaa. Niin, 104 tilaa. Kyllähän se tämän päivän trendi on. En kyllä ihmettele, on tuo niin helvetin paljon mukaan. Kevyempi aihe. On vittu, ja sitä kyllä pyörittää. Niin kuin sittenkin jumista kovetaan siinä irti. Niin, niin joo. Sokko toiselle astinlauvalle vähän ja kasva pystyy. Traitaken pohjalta ei ollut paha, kun sitä vähän piti kääntää. Joo, se on kyllä tosiaan. Sitten kun se jääpi, jos se jääpi kiinni, niin se on helppo, kevyt moska. Että ei ollut kyllä ollenkaan huono muutos. Täällä vaan tätä lunta tuli. Ei kai siinä. Seuraavaan kertaan.